Ja hyvää päivää taas olisi Terrariaa ja jatketaan sit mihin viime videossa on jääty. Näin. Eli seuraavaksi olisi hommanne toi Wall of Fleshi käytäis jossain tässä tappamassa, niin sit päästään pre-hard modesta hard modeen ja saadaan toi näit parempi oreja, aseja, systeemejä tällaisia. Mut tietysti ennen kuin me saadaan se, niin meidän täytyy. Varmaan Molten baarei saada ja ehkä armori tehdä, että me kestetään se Wall of Fleshin damage ja Imp Staffi olisi varmaan ihan hyvä siihen tämä Hornet Staffin tilalla. Ehkä se tekee enemmän vahinkoa, en muista, se selviää sitten. Sen verran mä olen jo helvetissä käynyt, että mä olen Hellforge saanut tänne näin. Sillain. Näin. Tehdään nyt Sitten Veterssä mä olen sen verran kerännyt, että saa noit Soul of Light ja Light, kun ruppaa saamaan, niin sit saa tämä siivet tehty. Wingsit. Helpottuu huomattavasti tämä pelaaminen. Niin mä työnnän nyt ylimääräisestä tavaraa. Jääne ainakin pois, pumpkinit pois, niitä nyt ei tarvita. Ehkä jotenkin tällä. Toikin on vähän ehkä turhaa ase jo nykyään. Ehkä. Tuolla voi teleportata sitten Oceaniin. Noit wood platformeja me varmaan tarvitaan sen Underworldiin, että me saadaan semmonen suora linja tehtyä siihen, että saatua tapettua se sitten helpommin. Niin mun täytyy tietysti puut saada lisää vielä. Anna siitäkin. Istutetaan. Lenssi tarvitaan, että saadaan tehty joskus sen Mechanical Skull, että saa Skeletron. Eikö se on Twinsia varten, juu, Twinsia. Siihen tarvitaan ne. Kai mä nyt voin muutaman tosta istuttaa. Siihen on nyt istutettu, joo. Saa kasvailla ihan rauhassa. Ne on varmaan liian tihiä, niin ne ei tuukkaa asti ihan luultavasti. En tiedä, sen näkee sit. Tommonen platformi. Niin offlineissa mä pelasin vähän sitä. Täältä mä sain noin nää veterei farmattu. Mä en löytänyt sitä. Tai mä nyt hirviästi etsinytkään sitä. Hemmetin. Mikä se Sky-juttu nyt sit onkaan. Mistään noin veterssäkin on kauemmas, se voi harmittaa sitä. Jos mä nyt vahingossa heitän pois. Mä tiedän, että nää ei tuu riittää siltikään, mut on nyt ainakin tossa sit jo jonkun verran. Ja tommosen löysin. Se on ihan
menevä. Tätäkin tarvitsisi varmaan parantaa jollain tavalla, kun täällä on vähän pimiä. Ehkä mä nyt pikkasen parantelen sitä. Näkee sit toi laskeutua. Ui perkala mato. Noit soihtui kyllä tarvitsisi tehdä lisää. Paljonkin. Kyllä täällä on aika paljon tätä pimiä perää. Paljon pimiä. Kyllä mä tämmössä olen kattonut. Unohtanutkin. Etto tota matoa. Noin. Perkalasta. Käy kimppuun koko ajan. No niin, sinne putoa. Oho, se yllikin tosta. Aika hyvä. Niin ja Spider Armori tarvitsisi varmaan tehdä. Se on niin sillä saa noit minioneja sumattua enemmän ja sit se antaa damagea siihen jonkun verran enemmän. Et se olisi varmaan semmonen aika hyvä, mutta ei mitään muistikuvaa kun se tehdään. Ei yhtään. Semmoista täytyy vähän selvitellä tässä jossain vaiheessa. Ai väärä. Ihan surutta kyllä nämä loppu nämä. Soihdu. Ei. Sitten mä en tiedä, täytyykö mun Obsidian Skull tehdä ennen kuin mä pystyn sitä Molten niinku ottamaan itsellä. Mä en muista kuis se meni. Oho. Toi onkin muuten paha toi lampu. Voi aiheuttaa herkästi harmoin hiuksen. Putto siihen. Kyllä mä tommosenkin olen kattoo. Ollaan. Tuo laava on kyllä paha. Senkin on kattonut. Oi perkala. Se pelastikin kivasti. Oi, mitä hämmetti. Toi on joku uusi juttu. Mä en muista tollasia jos ollut, et se perhana pistää. Tai sytyttää tuulta peräröörihin kun menet sen. No niin, nyt saavutaan tän mestoa pikkuhiljaa. Varmaan se ämpäri hakee ja ottaa vettä siihen. Ja sit noit helvetin demoneja täytyy varoita, että ne ei saatana purota sitä ennenaikaisesti sitä juttua ton. Katsotaan, saat mä tosta. En mä mitään ruvennut palaamaan. Eikö niin niitten päälle ei pysty kävelemään? Joo, se on. Eikö se mahtuuko olla niin päin?
jos ei oo Obsidian skin-systeemi. Ei pysty kävelemään niiden päällä. Joku juttu siinä on. Mut Obsidian, niin mä tarvin kuitenkin ne laavaa täytyy muuttaa vedeksi, että mä saan se tämän sitten tehtyä noista baareja. Kohkö. Kun ei muista. Otetaanko tää nyt palavaa laavaa, mutta ei se oo. Okei. Teikö se laava se? Ei. Täytyy vähän tollain varovasti mennä. Tuo on sit pirullinen kun se ruppee polttamaan. Se polttaa sitten. Ai, tappakaa nyt pois. Tällä ei jotenkin ikään kuin sitä sitten mainattaa. Tällä varous. Tätähän siis tarvitaan aika paljon. Et sit saadaan joku 20 harkkoa tulleen. Saadaan se imppi-staffi. No niin, hävikkäästä laavan nyt sinne. Pääse hakemaan. No en tiedä. Asblokki nyt ei tarvita. Juu, ei nää kauheasti tee kyllä damage enää liitenä tää, paitsi noihin limoihin nyt tekee, mut ei oikein muuten enää. Se on vähän jäänyt jo sellainen jälkeen. Tätä platformia voisi kyllä tehdä tähän nyt. Tämän päälle juostaa ja sit tuhotaan se wall of fleshi. Mä en nyt välttämättä joka paikkaan saa ihan semmoista suoraa tehtyä, mutta se riittää kun saa melkein. Et ei hirveästi tarvii hyppiä tai pomppia sillä, kun se kuitenkin kun se menettää HP:tä se wall of flesh, niin se nopeutuu sit aika paljon. Et se ei ainakaan helpota niinku sitä asiaa. Ja noikin on aika kivoiset, kun ne ammuskelee täällä näin. Yrität rauhassa mennä, niin joo, on joku ampumassa. Eikä ylhäällä näy mitään. Ei, no tuolla osata purkea. No. Oh. Oi perhana. Se tekeekin vahinko. Se tekeekin aika raju vahinko.
Tästä me voidaan tällä vähän oikasta. Tehdään semmonen vaivaton kulku, joo, just tällainen. Taas niin kiva kun ois vinksin, niin sitten ei välttämättä olisiko lennellä tuossa ylhäällä ja sit tämän kanssa tarrailla välillä kiinni, että saa uudestaan lentoaikaa ja matkaa. Ja sit kun jos ne lentää tässä noin vihollisetkin lentää niinku tässä yläpuolella, niin kaikki noin just tavarat puttoo sit tähän platformiin. Ei mene sit hukkaan. Toi on hyvä, tosta pääsee hyppäämään noin. Jaa, tommosta mulla ei ollutkaan vielä. Mikäs toi on? En tiedä, mut siitä me saadaan helastua. Oi jos tää olisi täällä kyllä aika paljonkin. Ehkä me tehdään ton laavalla tommonen selvä viiva, mistä se menee niinku. Tulee tän alas sit jonnekin läjää. Saadaan rauhas mainella tossa. Ilman, että on pelkoa, että joudutaan itse laavaan. Tällainen. Kus se mahtaa käydä? Jos mä teen näin. Näin ne sit jää ne blokit tohon ja laava menee läpi. Tää joutuu vähän kikkailemaan tällä kun yrittää olla kuolematta tohon laavaan. Sitten sitä obsidiania täytyy kyllä tehdä. Toi on myös tuo laava ihan hyvä, kun sitä ottaa ämpärillisen, niin sillä voi tehdä semmosia hyviä täppejä kotopaikkaan sillä lailla, että viholliset kun kävelee, niin ne kävelevät sit suoraan laavaan. Ilman pelkoa, et ite siihen joutuu. Jaa, nyt sitä sit tuu tännekin. No joo, onneksi siinä on toi monttu. Onneksi. Ai perkala. Se olikin ilkeä laava. Tehdään semmonen juttu, että ammuttaan kauemmas tota laavaa. Alemmas meinaa. Lyny ei muuten tuhonnut noit blokkeja. Aika kumma. Mä en muistanut, että se ei varmaan tuhonnut. Se on ainakin Hellstone. Jos mä hirveen väärin muistan, niin mun mielestä koko setti olisi mennyt joku 200. Vähän päällekin niinku blokina. Ei sitä ihan itse sillä äkkisten tee. Mut nyt me päästään toi
ton farmaa sit ihan kivasti. No vittu. Ihan näin pitänyt mennä, mutta räytetään tosta lävestä alas. Kuoppaa syvemmäksi. Näin päästään hyvin eroon sit heti tästä laavasta, että se menee alas. Näin. Se jää aika mallikkaasti tuohon. Joo, siellä Obsidian Skullilla tai mikä se sitten onkaan, niin. Ja sitten Obsidian Ankh Shieldikin, senkin saa. Niin sit kun se on niinku täällä accessoripaikoissa, niin sit sä voit kävellä Meteoriitin, Hellstonein tai niinku näitten päällä, niin sit ne ei vahingoita sua lainkaan niin. Mut nyt se vahingoittaa, kun mulla ei oo semmoista. Enkä oo. Niin. Näin me päästään eroon siitä. Käytetään nyt noita blokkeja, kun niitä on. Täytyy vaan kaikki saa katsoa tosta pois, että mä en sit niitten päällä astu vaan. Vähän tämmöstä varovaista kulkemista. Se laava tuli perkele täällä puolella. Syöhän siitä nyt vähän sitä. Vähän väliin. 169 olisi jo. Se ei perkala ihan yllä. Tehdään tommonen turvapaikka itse. Noin, nyt päästään sit laavasta, on tuolla. Ja tuolla. Joo, mutta tätä täytyy aina ohjata joka paikkaan. Niin, et sitä ei tuu itten päällä. Se on vaan tarkka tää. Täällä kun pyörii. Ja sit noit vihollisia täytyy kattoo, että ne ei tuu sit niskaan. Ne ei mitään ystävällisiä oo. Oi, kus? Se on tollanen pommi. Morjens. Nice.
Nice. Ei huono. Hellstone siitä. Noin. Katsotaan mihin se laava meni, sit se menee tonne. Me päästi hyvin tohon turva. Mä luulen, että Hellstone ruppee kohti jo riittämäänkin. Näin. Päästetään sieltäkin noin pois. Hemmetti, mä en muista kuinka monta obsidiania siihen tarvitaan, mutta jonkun verran sitä siihenkin menee. Sitäkin. Ai perkalat, toi on rasittava kyllä. Kyllä mä luulen, että ehkä nuo Hellstoneit saa nyt tältä erää riittää. Jatketaan sitä rakennusta, että me saadaan toi. Oi perhana. Meinasin lentää jo ulos. Mutta ei nyt ihan vielä sentään. Näin. Tehdään toi vähän tällainen näin. On se jotenkin pahoin.
hemmettikö mä osaan arvioida yhtään, että kuinka pitkä me tää tarvitaan, kun ei nyt kauhean tehokkaan mitään niinku aseja tai tämmöisiä summun juttuja, niin kyllä tähän joutuu sitä pituut vaan tekemään. Niinku, sitä testataan. Mä en oo vieläkään semmoista voodoo-dollia edes löytänyt täältä noita demoneilta. Semmonenkin tarttis löytää. Sekin on vähän semmonen randomilla tuleva. Mä en muista tekikö tuolla bookcaseilla jotain, mutta ainakin on semmonen. Se kuitenkin tää. Näin matkustetaan. Täytyy väistää todenteolla, että ne on aika tehokkaita. Se onkin paha nyt, kun mä menen täällä, sit jos se voodoo-dolli-demoni syntyy tohon johonkin, noi tuhoo sen, ja se puttoo laavahan, niin se syntyy niinku heti. Ja sit se on niinku... Katos, sieltä tuli. Oi pörko. Nyt me saadaan Wall of Flesh herätetty. Me ei nyt herätetä sitä. Mikäs se on? Ihan vielä. Hiukan tehdä ensin, että mä haluan se imppistaffin nyt ekaa tehdä. Kumsattaa. Täytyy vähän tulla sillä lailla tutkailla, että miltä tää näyttää tää. Ei se Wall of Flesh nyt kauhean pahaa oo, mut niinku... No on se sit kuiteskin. Tällaista. Rehard Modern se nyt ei oo. Unicorn. No. Ei huono löyty. Katsotaan mitäs nää antaa tää. Joko se sit on suhteessa niinku... Kyllä mulla on tässä monta hahmoa tässä Terrariassa ollut. Toi. Kun ei sitä nyt oo sillain niinku tullut niin hirveästi pelattua niinku alusta asti, kun mä oon sit Hard Modessa ollut jo monen hahmon kanssa, niin ei muista tätä, että kuinka paha se on, kun ei se sitten enää niinku loppuvastukseen noin, kun sulla on parhaimmat kaman, niin ei sitten enää miltään tunnu. Toi onkin pasko toi. Hemmetin luurankomato. Tämän tilalla täytyy tehdä, jotta sit siinä on vähän laavaa tossa. Se täytyy valuttaa ton alakertaan. Mä en voi tohon astua, tähän astu. Juen voi. Se täytyy korvata. Mä voin astua siihen. Joo, sieltä se valuu alakertaa. Hyvä. Hemmeti hyvä. Ja loput pistetään ashblokki. Noi väistellään se.
No ei tässä muuten mitään, mutta kunhan ei kuole tuohon helvetin laavaan sitten. Ois ihan jepulis. Mulla sen tunne, että näitä blokkeja tarvitaan, niin otetaan niitä vähän. Sitten peitetään vähän näitä laavapuuleja. Tällä jätetään niitä vähän oma onnen nojaa. Sit hommata sitä obsidian, mutta tästä sitten teleporta kotiin hommata ne paketit. Ämpärit mukaan. Tällainen näinkääst näin. Tosta nyt enemmänkin noita blokkeja. Se on hyvä, kun tekee tämmösen mahdollisimman oikeesti melkein suora linja, että saa juosta taaksepäin ihan hemmetistä. Eikä hirveästi tarvitse miettiä sitä. Kyllä se sit sillä Wolflessillä pärjää. Ei se siinä oo. Ei siinä mitään, mutta se, että mä en voi näistä laittaa. Se on tätä tuo platformilla, että sitä saa stammuttua joka suunnasta. Tietysti se suojaisi kyllä itse, jos se tietäisi ne tarkan blogin, mikä niistä Wolflessilla ampus jotain. Siihen on olemassa semmonen juttu, joku tekee helposti, että pääsee hard modes niinku tuhoamaan se. Ne loppus siihen ja jatketaan sitä sitten. Sitten tältä mä verran tohon. Tällä tämän verran mennään tuohon. Joo. Näin mä luulen, että nyt mennään tänne. Sitten ne ämpäri jostain. Oi, siellä on bagetti. Täytyy olla kuidat vielä kysyä. Kyllä se niin on, että sen tarvittiin. Saaks tosta tehty? Tuo. Yksi obsidiani. Joo, joo. Hei, mä voin... Odotas hetki. Mihin mä pistin? Näin mä satin. Tynnerit täytyy, eikö... Ämpärit täytyy sit takaisin. Sitten takaisin manala.
Sitten mä yritänkin sitä ja tappaa. Katsotaan riittääkö se alusta. Toivon mukaan. Vähän rupea harmittamaan, jos se kuitenkaan riitä. Oho. Ei oo ihan suoraan menty alaspäin. Hiukan on kiamurrellut. Tää on tää dynamiitilla kaivaminen tosiaan, se on aika helppoa. Sillä saa ihan hyvin nää menee tällä. Perkalasta laava on tää. Ei taas nyt. Missä vettä on? Tietysti tuolla voi olla. Katsotaan delaaks mä tässä putoamisessa. Et täällä on ollut vettä. No ei. Onko laavaa tuolla? Ui paska. Kahdellakymmenellä obsidianilla niin sais sit 20 paari. Ei. Tänne helvettiin näitä turhia paskoja. Noita ämpäreitä ottaisi tehdä 20. Mä noit mushroom tortsekaan luultavasti tarvitse.
Toimii. Oho. Se oli lähellä. Se oli muuten lähellä. Ei muuta. Se on niinku ihan oikealla hetkellä painettu toi laskuvari alas. Obsidiania sen hetkeksi riittää. Tuolla sais niinku immunity fireblockkeihin, mutta ei niin. Se ei nyt oo mun idea. Imp stuff. 152 poweria. Joo. Kyllä se vaan on semmonen juttu, että mä tarvitsen toi lisseni. Noit nyt ei tarvita. Laatikoon on pakko pistää lisää. Kerätään nyt. Pistää nyt kaikki ihan vittu sekaisin tänne. Ei kai sillä niin merkitystä. Oliks mulla ironi? Oli muuten. Oh. Tässä nyt 28, niin nyt ruveta pärjää niistä. Voidaan tuoda vaikka sitä laavakotti suoraan. Jollei muuta. Oho. Moi, tulee taivaan. Kato, toikin on mukaan toi haiku. Sieltä voisi olla aika kuin Blood Moon tai tällainen alkaa. Se olisi aika jees. Mun mielestä ainakin. Pakko pistää toi vaan ja sit painaa S koko ajan, niin se menee nopeasti alas, mutta ei ota fall damagea yhtään.
Tuolla on iso kasa. Oh. Helvettinen blokke. Mato allikin on tulossa. Obsidiaani. Ei saanut kiinni. Ehkä ihan hyvä. Mun mielestä obsidianin farmaaminen on jotenkin tässä nyt hankalampaa kuin se on ollut. Mun mielestä. En sano 100 varmaksi, mutta vähän tuntuisi siltä. Ai niin justiinsa. Se yksi obsidiani on nyt tuo helvetin laavan pohjassa. Niitä olisi nyt 43. Saadaan tehtyä sitten. Lisää Hellstone-maanen. 43. Viisikymmentäkuusi niitä on kaikki. Siinä on pikkaksi poweri jo. Mä en sit tiedä. Se on kyllä hidas. Small Volcano. Yllätys. En mä tiedä, onks toi sit niin ihmeellinen ase. Jää nää aseen nyt vaikka yhteen samaan laatikkoon tonne. Jätäks mä sit? Minkä mä tän ois jättää? Jätetään vaikka noin. Näin. Ne on siellä.
Joo, jos mä mennään aseet yhteen laatikkoon. Pistän ne vaikka ensimmäisen tuohon. Näin, tää on meidän aselaatikko. Kyllä mä tuo Volcanon nyt testaa. Onko se mistään kotoisin? Joo, se on aika raju. Hemmetin limakosta nyt valuutot taivaan. Ei tämä nyt kauhean huonoa. Jos se tollaan pamauttaa, mutta saissi voisi olla vähän ehkä isompi. Ja mutta se on varmaan very slow ihan alun perinkin. Et sitä varten se Molten Armori antaa se sit nopeutta. Joo. Mutta niin juu. Mä luulen, että tää video päättyy tähän. Ja jatketaan seuraavalla videolla lisää. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on moro.